Loppuviikosta ja viikonlopun aikana nähtiin rajua liikettä kryptomarkkinalla, kun Yhdysvalloissa kytevä pankkikriisi sai kryptotensin rajuun laskuun, mutta nyt tosta ollaan korjattu jo reippaasti ylöspäin, tässä kuvaushetkellä Bitcoinin hinta on peräti 25 000 dollaria. Markkina on tällä hetkellä selkeästi Bitcoin-vetoinen, kun vain noin kourallinen altkoineja on pysynyt markkinajohtajan perässä. Tervetuloa Bitcoin-keskuksen kanavalle. Nyt on taas julkaistu Bitcoin-keskuksen nettisivuilla markkina- ja uutiskatsaukset ja tuttuun tapaan käydään täällä YouTube-kanavan puolella, että mitä sinne kryptomarkkinaan nyt oikein kuuluu ja kaksi kiinnostavaa uutista sieltä uutiskatsauksen puolelta. Ennen kuin hypätään kurkkaamaan Bitcoinin markkinatilannetta, niin tähän alkuun disclaimer. Bitcoin-keskuksen nettisivuilla tai täällä YouTubessa ei jaata sijoitusvinkkejä. Mä en ole kenenkään sijoitusneuvoja, eli jos te lähtee tekemään sijoituksia, niin muistakaa tehdä ne sijoituspäätökset aina täysin itse. Mutta tosiaan Bitcoinin hinta on tässä kuvaa nyt kaksi 25 000 dollaria. Ja viikko sitten Bitcoinin hinta oli noin 22 000 dollaria, eli viimeisen viikon aikana nousua on nähty melkein 15 prosenttia. Ja niin kuin graafeista nähdään, niin hetkellisesti me kivuttiin jopa yli 26 000 dollariin ja rikottiin toi noin 25 200 dollarissa oleva vastustaso, mutta nyt ollaan kuitenkin palattu ton vastustason alapuolelle. Tämä kyseinen vastus osuu elokuussa 2022 saavutettuun kurssihuippuun ja sen takia tämä 25 200 dollari, dollarin taso on tärkeä taso, vaikka se kuulostaa äkkiseltään täysin satunnaiselta luvulta. Bitcoin on ollut edellisen kerran yli 26 000 dollarissa 13. kesäkuuta viime vuonna. Kurssi lähti silloin jyrkkään alamäkeen Celsius-lainapalvelun romahtamisen johdosta. Ja niin kuin sanottu, niin takana oli tosi tapahtumarikas viikonloppu, kun Yhdysvalloissa pankkikriisi sai sijoittajat hermoilemaan. Ja keskustellaan tuosta aiheesta tarkemmin hieman myöhemmin tällä videolla uutiskatsausosiossa. Suurimmat nousut markkinassa on kuitenkin nyt nähty tämän kriisin selviä jälkeen. Bitcoinin kurssi teki kovaa nousua jo maanantaina samaa aikaa, kun pankkien osakkeet olivat vielä pahasti punaisella. Tiistaina sitten taas sijoitusmaailman katseet oli uudessa inflaation lukemassa ja ne olivat markkinan kannalta myönteiset. Bitcoinin kurssi aloitti heti näiden CPI-lukemien julkistamisen jälkeen kovan nousun ja rikkoi ton edellä mainitun vastustason ja Bitcoin pysyi useita tunteja yli 25 000 dollarin, mutta nyt ollaan tosiaan hieman sen alapuolella. Kryptosijoittajien mielestä Yhdysvaltain pankkikriisi herätti monet ymmärtämään bitcoinin tärkeimmän ominaisuuden, eli mahdollisuuden säilyttää omaisuutta pankkimaailman ulkopuolella. Johtuuko raju nousu tästä vai muista syistä, niin aika tulee sen näyttämään. Kaikesta huolimatta champagneet kannattaa kuitenkin pitää vielä jäissä, koska tosiaan me ei nyt pysytty siellä yli 25 200 dollarin lukemissa kovinkaan pitkään, ja nyt seuraavaksi me haluttaisiin kivuta takaisin sinne yläpuolelle ja saada päiväkynttilän close-out sen yläpuolelle, ja sitten mahdollisesti jopa maaliskuun päättyminenkin yli 25 000 dollarin. Eli nyt jäädään seurailemaan tätä vastustasoa ja jos Bitcoin onnistuisi lopettamaan maaliskuun ton vastustason yläpuolella, niin siinä kohtaa karhumarkkina voidaan vihdoin julistaa päättyneeksi. Sitten voitaisiin kurkata altcoin-markkinan meininkiä ja niin kuin mä jo sanoin, niin tämä nousuralli on selkeästi Bitcoin-vetoinen. Ja tämä on helposti nähtävissä kryptojen top 15 listalla. Yksikään top 15 kryptovaluutoista ei ole noussut Bitcoinia enempää 24 tunnin, se seitsemän päivän tai edes 30 päivän aikana. Rankingilistalla täytyy mennä aina sijalle 26 saakka ennen kuin löydetään bitcoinia paremmin suoriutunut kryptovaluutta viimeisen viikon ajalta. Ja tämä kyseinen kryptovaluutta on Filecoin, jonka fil token on noussut viikossa reilut 3 prosenttia bitcoinia enemmän. Filecoinin kurssi on nosteessa johtuen uutisista liittyen sen teknologiaan. Filecoin on tunnettu tähän asti vain hajautettujen tiedostojen tallennuspalveluna. Nyt projekti on julkaissut FVM eli Filecoin Virtual Masinen, joka pystyy prosessoimaan älysopimuksia. Ja tämän avulla kuka tahansa voi rakentaa sovelluksia, jotka hyödyntävät Filecoinin hajautettua tiedostojen hallintaa. Viikon kovin nousia on kuitenkin Conflux Networkin CFX-token, ja sen kurssi on noussut peräti 44 prosenttia bitcoinia enemmän. Iso osa tästä noususta on tapahtunut vain hetki ennen ton Bitcoin-keskuksen artikkelin kirjoittamista, ja tämä on tapahtunut ilman mitään selkeää syytä. Toinen selkeä nousija on Kava, ja kyseessä on yksi monista älysvimmusalustoista, jonka natiivitoken Kava on noussut viikossa yli 31 prosenttia Bitcoinin verrattuna. Tämä projekti on ilmeisesti saanut vauhtia Uniswap-versio 3. tulosta Kava-alustalle. Kava ilmoitti äskettäin myös olevansa yksi Konsensus 2023-konferenssin pääsponsoreista. Konsensus on CoinDesk-uutisportaalin organisoima kryptokonferenssia yksi alan päätapahtumista. Yleisesti ottaen tämä viikko on kuitenkin ollut Bitcoinin. Top 100-listalla ei ole kuin viisi kryptovaluuttaa, joiden kurssikehitys on voittanut Bitcoinin yli 5 prosentilla. Tällaista nähdään todella harvoin nousumarkkinassa, jolloin pienempien kolikkojen kurssit liikkuvat usein Bitcoinia nopeammin ylöspäin. Sitten voitaisiin kurvata kaksi kiinnostavaa uutista tuolta uutiskatsauksen puolelta ja niiden kahden uutisen lisäksi, mitkä me nyt käydään lävitse tässä, niin tuolla uutiskatsausartikkelissa keskustellaan norjalaispörssistä, joka tuo markkinoille Bitcoin-luottokortin. Sen lisäksi keskustellaan Amazonista, joka lanseeraa NFT-markkinapaikan sekä siitä, että New Yorkin syytään viraston mielestä Ethereum on arvo. Mutta syvennytään nyt tosiaan viikonlopun pankkikriisiin ja sen vaikutuksiin varsinkin tuohon stablecoin-markkinaan. Koska ehdottomasti viime päivien suurin uutinen on ollut Yhdysvaltojen pankkikriisi, tapahtumat eskaloituvat hyvin nopeasti, kun Silicon Valley Bank joutui perjantaina FDIC eli pankkitalletuksia suojaavan viranomaisen haltuun. SVP joutui klassisen talletuspaon eli Bank Runin kohteeksi. Pankin ovet oli pakko pistää kiinni, koska sillä ei enää ollut varoja maksaa ulos asiakkaiden talletuksia. Kyseessä oli merkittävin pankin kaatuminen sitten vuoden 2008 finanssikriisin. SVB oli ennen kaatumistaan peräti 16 suurin pankki Yhdysvalloissa, joka palveli etenkin teknologia-alan yrityksiä. SVB oli investoinut asiakkaidensa talletukset Yhdysvaltain valtion velkakirjoihin matalien korkojen ympäristössä. Ja nyt kun korot lähtivät vuonna 2022 rajuun nousuun, velkakirjojen arvo romahti. Tämä arvonlasku oli kuitenkin vain teoreettista. Nimittäin jos velkakirjan voi holdata lainan maturiteettiin asti, niin silloin velkoja saa sen koko lainasumman takaisin. Talletuspako aiheutti kuitenkin sen, että SVBn oli pakko myydä sijoituksiaan valtavalla tappiolla, ja tämä prosessi olisi johtanut pian koko pankin konkurssiin, joten tilanne pysäytettiin ennen kuin pankista tuli täysin varaton. Ja niin kuin sanottu, niin tällä tapahtumalla oli myös isoja vaikutuksia kryptomarkkinaan. USDC Stablecoinia hallinnoiva Circle ilmoitti, että sillä on 3,3 miljardia dollaria reservejä SVBssä. Prosentuaalisesti tämä vastasi hieman yli 8 prosenttia, USDC-takauksista. Ja tämä uutinen sai sijoittajat hermostumaan ja USDC-kurssi alkoi pudota nopeasti alle dollariin. Paniikki oli pahimmillaan lauantaina aamupäivällä Suomen aikaa, jolloin usd koinnista maksettiin pahimmillaan vain noin 89 dollari senttiä. usd koinnin lisäksi myös DAI putosi lähes saman verran, mikä johtuu siitä, että USDC on merkittävässä roolissa myös dain reserveissä. Käytännössä kaikki muut stablecoinit pois lukien USDD ja BUSD menettivät dollari peginsä viikonlopun aikana. Sijoittajia hermostutti ajatus, että muitakin pankkeja voi olla vaikeuksissa. Tilanne laukesi sitten sunnuntai-iltana, kun Yhdysvaltain hallinto ilmoitti eräänlaisesta bailoutista ja pelasti sijoittajat. Samalla myös Circlein reservit saatiin takaisin ja USD-koin on palannut lähelle dollaria. Yhdysvaltain hallinto teki sunnuntaina myös toisen kryptosektoria haittaavan liikkeen, nimittäin se sulki Signature Bankin veroten systeemiriskiin. Signature Bank oli monien kryptosektorien firmojen suosima pankki. Vaikuttaa siltä, että Signaturesta tuli kryptovaluuttojen vastaisen kampanjan uusi uhri. Tässä näkyvä kuva on New York Timesin artikkelista. Signature-pankin hallituksen jäsen kommentoi myös CNBC-haastattelussa, että hänen mielestään tämän pankin sulkemisella regulaattorit halusivat antaa vahvan kryptovastaisen viestin. Silvergate-niminen pankki oli ajettu alas jo pari viikkoa sitten. Signature ja Silvergate olivat kryptomyönteisiä pankkeja ja monien yhdysvaltalaisten kryptofirmojen käytössä. Niiden alassa jolla voi olla mittavat vaikutukset krypto yrityksiin tulevaisuudessa. Tähän aiheeseen todennäköisesti palataan vielä tulevissa uutiskatsauksissa, mutta jos kiinnostaa enemmän syventyä tämän pankkikriisin syihin ja seuraaksiin, niin mä julkaisin viikonlopun aikana mun omalla Mihin sitä säästäis-kanavalla muutaman videon, missä mä käyn syvällisemmin tätä tilannetta lävitse. Sitten toisena uutisena keskustellaan Euler Financeista, joka on joutunut hakkeroinnin kohteeksi. Vuodet 2021 ja 2022 olivat synkkiä vuosia defi-hakkerointien osalta, sillä sijoittajien tappiot olivat miljoonia miljardeja dollareita. Viime vuosien aikana ollaan todistettu lukuisia iskuja satojen miljoonien dollarien kokoluokassa. Vuosi 2023 on toistaiseksi ollut hiljainen, mutta nyt maanantaina tähän tilanteeseen tuli muutos. Defi-palvelu Euler Finance joutui nimittäin hakkeroinnin kohteeksi. Sijoittajien tappiot olivat tässä noin 200 miljoonaa dollaria, mikä tekee hakkeroinnista todella merkittävän. Suurin osa tässä iskussa kadonneista varoista olivat STE-tokeneita. Hakkerit tekivät tämän iskun hyödyntäen useita flash loan hyökkäyksiä. Flash loan eli salama laina on älysopimusalustojen ominaisuus. Sen avulla voi ketjuttaa useita transaktioita yhteen ja tehdä valtavan suuruisen lainan ilman vakuuksia, koska lainasumma palautetaan saman lohkon aikana takaisin. Tämän hyökkäyksen mahdollisti Euler Financein älysopimuksessa oleva bugi. Mielenkiintoista on kuitenkin se, että Euler Financein koodi on käyty läpi vuonna 2022 lukuisten eri auditointifirmojen toimesta, ja kysymys kuuluu, miten tällainen haavoittuvuus on jäänyt siitä huolimatta tuotantoversioon. DeFi-lainaprotokollat ovat usein linkittyneitä toisiinsa, joten Euler Financein hakkerointi on vaikuttanut myös muihin DeFi-appeihin. Toista kymmentä DeFi-protokollaa on kärsinyt miljoonan dollarin luokkaa olevia tappioita. Euler Financein likviditeettiä kuvaava TVL-lukema oli ennen hakkerointia hieman yli 310 miljoonaa dollaria, ja se oli DeFi-protokollien sijalla 27. Nyt sen TVL-lukema on romahtanut lähes nolla. Ollaan. Euler Financein oman EUL-tokenin kurssi romahti myös 50 prosenttia tämän hakkeroinnin jälkeen. Sellainen markkinauutiskatsaus tällä kertaa, jos sua kiinnostaa lukea näistä aiheista lisää ja kurkata muun muassa niitä uutisia, niin artikkelit on linkattuna ylimmäksi tonne descriptioniin. Pistä siitä alhaalta myös tykkäysnappi pohjaan sekä kanavatilaukseen niin, että missä tulevia videoita.